No niin, moi! Se on vaan pikkukaa pelaaneet, tää on moi. Ja tänään te otetaan vemmoja tuotetta, jota ei vielä löydy Suomesta. Tulee vasta syksynä Suomeen meikäläinen käväisi tuolla laivalla, niin siellä löysin tällaisen kuin Turkin pippuri suklaalevy, eli Vatselin suklaalevy. Ja joo, mutta nyt me joudutaan antaa tästä eka designi. Elikkä annan tästä 3/5. Kyllä on ihan hieno. Hieno ja laitettu Turkin pippuen välit ja sillä lailla. Mutta joo, eikä nyt laita maistamaan. Sieltä otetaan yksi haukku. Ihan kape kunkin pippuri. Aika isoja viipaleja saa. Hyvä. Sopii. No niin, ja nyt tosiaan annetaan vielä makuarvottelu, eli laitetaan taas vielä yksi viipale. Annan kyllä 5/5. Annan tälle maulle ja joo. Tosiaan suosittelen kaikille, jos sitten syksyllä kun tämä tulee kauppoihin, niin suosittelen kaikille hankkimaan tätä. On kyllä tosi, siis Suomessa tulee kauppoihin syksyllä, niin on kyllä tosi hyvä. Hyvän makunen ja sillä lailla. Joo, ja eikä mulla oikein muuta. Laittakaa testiehdotuksia alas ja sellaista. Se on ensi kertaa. Moi moi. Tykkää liasta jo jalkaa. Moi moi.